Moikka! Mä oon maastossa Niilolla mun kaverin kanssa. Ja täällä alkaa olla aika pimeetä. Mentäisikö vähän navia? Joo. Täällä missä mä asun on melkein lumet sulanut. Joissain kohdissa on vähän, niin kuin näette. Mutta on täällä aika paljon jo epäsulaa tietä. Mihin sä jäit? Niilo! Se puree jalkaa. No niin, nyt voidaan jatkaa. Hui! Niilo potkas. Ja mielestäni laskee päätä. Olette saattanut nähdä, mutta täällä on... Jossain olette saattanut nähdä, mutta täälläkin rakennetaan sellaisia ihmetolppia. Tällaisia. Joo. Joo, vastaan. Mennäänkö vähän laukkaa? Joo. Laukkaa. Okei, tää on aika nopeeta. Niilo! Niilo! Muuten mulla on tullut joihinkin videoihin kommentteja ja jossain on näkynyt naamaa, vaikka mä en saisi näyttää sitä, enkä mä saa myöskään näyttää missä mä asun tai mitään sellaista. Ja sitten niin mulla ei saa olla kommentit päällä. Niin. Koulun pihalla. Joo. Ei näytetä silti tuota koulua. Vähän vähän silleen, että mä kuvaan tätä asfalttia. Me ei saa näyttää meidän koulua. Se olisi epäkohteliasta ja rumaa. Ja te saisitte luultavasti saattaisi jotkut tunnistaa tämän koulun. Mutta mä asun aika lähellä meidän koulua. Ja sit mä asun aika kaukana. Joo. Sä asut aika kaukana. Niin mä nyt kuvaan pelkästään tätä asfalttia tästä. Ettei kukaan tunnista tätä koulua ja tuu tänne. Mutta oikeesti jotenkin tubettajien kotona kaikki tyypit aina täys. Mä menen vähän nopeampaa reppaamilla Niilolla. Nyt kun me vähän mun kaverin kanssa laukkaillaan täällä, niin mä voisin nyt pysäyttää tämän videon. Tai no, mä kuvaan toisen videon siitä kotimatkasta.